Mut se ei meillä oo tällaisia kenkiä. Hyvät materiaalit tässä. Ei kun niin tää on toi Jordan 3, eikö se oo? Jordan 5. Tunnistaa heti näistä. Tää on 4 nyt. Taitaa joku slide. Noniin. Slide. Tää on helppoa. Onks nää gasellut? Niin. Nyt on Air Force. Niin onkin muuten. Tää on siksi kielnykki. Mä tiedän. Tää on normidunkki. Niin. Ei, mutta tää on se Adidaksen Samba. Eikä, ota normidunkki. Tää nyt meni ihan. Mut se ei meillä oo tällaisia kenkiä. Mut siis tää on tää on joku Nike. Tää tuntee tästä pohjasta. Niin ja tässä kyllä tästä swooshikin tuntuu. Mut mikä on muka näin pehmeä? Jordan 1 low. Joo. Niin. Ei, no tää on ihan sama kuin dunk. Miksi me ei ajateltu tota?